On jälleen huomenta, Anja. Medikokki numero 2 lähtee käyntiin. Nyt kyllä. Otan suoraan. Meillä on tullut paljon mielipiteitä tunnin takaisesta. Käsittelin ennen kaikkea maahanmuuttoa. Siihen olota mielipiteitä suoraan. Vesku sanoo näin. Kuntavaalit olivat muutoksen vaalit. Jokohan toimittajat Suomessa sen huomaisivat. Ihmisillä on omia mielipiteitä, eikä lehdistö pääse niihin enää täysin vaikuttamaan. Nyt vaaditaan Jussi Halla-ahon kaltaisia poliitikkoja, joilla on omat mielipiteet. Vesku myöskin kiittää sinua tästä Jussi Halla-ahon tai yleensä tämän tapauksen esille ottamisesta. Eli miksi halusit tänä aamuna nostaa sen esiin? No mulla on syntynyt vähän semmoinen mielikuva, että tätä Jussi Halla-ahon sanomaa halutaan, ilman että siihen oikein niin kuin perehdytään, eli näihin hänen blogikirjoituksiinsa, tähän skriptaan, niin hän tavallaan niin kuin lehdet hankkii tämmöiset likaisen työn tekijät asialle, eli semmoiset toimittajat, joilla on jo vakiintunut mielipide asiasta, ja sitten ajetaan sitä käärmettä pyssyyn, ja Halla-ahosta tehdään tämmöinen antisankari itse asiassa, haluttiin tai ei, ja kuitenkin hän on vanhan liiton humanisti, hän on yliopistomiehiä, hän ei ole siis huom mikään Siitoimen kaltainen ihminen tai Toni Halme. Hänen musta ei voi missään mielessä suhtautua näin yliolkaisesti, halveksuvasti ja pilkallisesti. Häntä täytyy kuunnella, häntä täytyy argumentoida ja ennen muuta täytyy antaa siis foorumi, mahdollisuuksia sille, että ihmiset saa esittää omia mielipiteitä. Ja nyt osa katsojista, kuka on Jussi Halla-aho? Todetteko, että hän on myöskin todellinen ääniharava, perussuomalaisten ääniharava Helsingissä, jos oli Timo Soini Espoossa, niin Halla-ahohan sai tosi paljon täällä ääniä. Ja Halla-aho väittää, että maahanmuutto uhkaa Eurooppaa. Ja hänellä on netissä laaja seurakunta, joka kutsuu häntä mestariksi, näin kirjoittaa viime sunnuntain Helsingin Sanomat. Se on aika paljon, kun kutsutaan yhtä miestä mestariksi. Joo, no tätä voi ehkä pitää semmoisena puolileikki-jokkina, että sitäkään ei tarvitse niin kuin varmaan kauheasti korostaa. 5000 kävijää päivässä. Ja hän, mun mielestä se on aika korkeatasoinen blogi, että toinen bloggaaja, tämmöinen poliittinen bloggaaja, Unto Hämäläinen, sai eilen juuri tämän Kuvalehden journalistipalkinnon. Ja musta heidän blogeissaan, Perässä hiihtäjissä ja tässä skriptassa aika paljon samaa. Selkeitä mielipiteitä ja hyvää keskustelua. Ja mä sanoisin melkein, että ne teistä katsojista, jotka on lukenut Herman Hessen Lasihelmi-pelin, niin muistavat, että siellä oli tämmöinen kastaali ja semmoinen paikka, johon oppineet älykät humanistit meni pakoon maailmaa, jossa tämmöiset populistiset virtaukset ja erilaiset rodut teki tuloa. Niin musta niin kuin Halla-aho edustaa tätä Herman Hessen kastaalia. Joo, ja sitten päästään tähän blogiajatteluun, kun vaikuttajat kirjoittavat omia mielipiteitä blogissa. Mutta voisitko kuvitella, että esittäisi toimittajan kysymyksen, että otetaan tämmöinen tilanne, että mitä mieltä te olette maahanmuuttajista. Jos joku suomalainen päättäjä vastaisi näin, siis vaikka TV:n suorassa lähetyksessä. Ensiksi turvapaikanhakijamäärät on saatava hallintaa vastaamaan vastaanottokykyämme. Sisäänheittäjistä on palattava portinvartijaksi. Uskotko, että Suomessa löytyisi tämmöistä poliitikkoa, joka sanoisi näin suoraan? Jussi Pajunen, Helsingin kaupunginjohtaja, kirjoitti blogissaan joulukuun 1. päivä 2008 näin. Loistavaa. Joku on jo ennättänyt sanoa, että se oli huono ajoitus. Musta se oli loistavaa tämän keskustelun jatkamista. Ja mä nimenomaan niin kuin nyt peräänkuulutaan tätä keskustelua ja ehdotin jo viime jaksossa sitä, että Tarja Halonen, meidän presidenttimme, voisi vaikka uuden vuoden puheessa lietsoa tätä eteenpäin. Että ei vaan juututa semmoiseen liturgiaan ja semmoiseen oikea-oppisuuden tyranniaan, vaan annetaan ihmisille mahdollisuus todella keskustella tästä maahanmuuttamisesta. Ja ei ennakkoluuloisesti, pois poliittinen korrektio, se tämmöinen moraalinen oikeamielisyys. Että semmoiset ylireagoinnit, niin kuin mun mielestä esimerkiksi nyt vihreät on tehnyt, niin se ei ole hyvä juttu. Mutta tässä otetaan näitä palautteita. Marja-Liina kirjoittaa, että mediakukki valaisi tänään sen, mitä moni meistä on ajatellut. Suomalaiset ovat omassa maassaan rikkomassa lakia, jos ovat eri mieltä maahanmuuttajista. Joo. Tämä ylhäältä ohjattu maahanmuutosta mielipide sulkee suut ja vie äänestäjät. Joo, ja ohjaa äänestäjät äänestämään niitä, joista sitten taas koetaan, että tämä on kielletty mielipide. Ja ei tarvii varmaan ennustaa hirveän paljon, kun ennustaa, että Jussi Halla-aho saattaa olla kansanedustaja hyvin pian. Ja kyllä sitä porukkaa lähtee perässä, jos tulee semmoinen tunne, että nyt meitä sorsitaan, nyt me ei saada puhua, että sananvapaudesta on kysymys. Se on pelottavaa. Siksi mäkin yritän nostaa sitä kissaa pöydälle. Mutta kun sä pyydät, että presidentti vaikka uuden vuoden puheessa ottaisi asian kantaa, sen tiedän, että presidentti Halonen on johdonmukaisesti ollut sitä mieltä, että maahanmuutto on rikkaus. Siksi mä juuri sanonkin niin, että pitää myös muistaa se, että pitää ennakoida tulevaa. Että me ei voida, että meidän täytyy nähdä myöskin ne haasteet ja uhat tässä.
maahanmuuttajakysymyksessä.